Niin, tervetuloa Kripsille. Missäs meidän kripsi oli täällä maailmalla? Oi. Sillä puolella. Mikäs ryhmä se on? Lasinin, vähäks jännä. Vähäks jännä. Niin, eli siis tässä on ovet. Niin, mä vaan näytin. Demonstroin. Whee! Ai niin, kun sulla on nyt niin ne bootsit. Kiipeilykengät ja sit se koura. Ja hanskat, niin. Mulla on myös tämmöset bootsit. Hermes bootsit. Noi on kyllä helvetin hyvät. Niin, ja sulla on ilmeisesti toi Magic Mirrorikki. Jep. Mut katohan mä sisustin niillä obsidianeilla. Siltä näyttää. Sä oot pääsäillyt. Joo, täältä pääsee nyt läpi ja tässä on sinne alasmenoreitille, niin on tommonen platformi, minkä läpi voi hypätä sitten. Ja se vie sinne alas asti. Niin. Sitten tää menee kivasti läpi täältä. Pommimieskin tuli. Tässä meillä on sisäpiha, jossa kasvaa puita, kunhan ne kasvaa ensin. Niin. Ja sitten tässä on tämmönen pieni torni. Se on suunniteltu silleen, että grappling hookilla periaatteessa pääsee, kun menee keskelle tornia ja muutaman kerran grapplää, niin pääsee ylös asti. Ja täällä on jotain patsaita täällä huipulta. No siis, ne on ne 100 kiveä maksavat patsaat. Selvä. No on vaan hienon näköisiä. Niin pistin semmoista. Oi! Aivan! Joo. Kannattaa ehkä miettiä tuo laskeutumissysteemi. Ehkä. Joo. Mitäköhän nämä nyt sitten oli? Mun pitäisi tyhjentää inventaario, kun lopetettiin silloin viimeksi. Ai niin, pistä ne obsidianiat ja muut chitit sinne oikein puolimmais. Munkin itse asiassa pitää täällä vasemman puolessa, ei ollut mitään järkevää. Mihin menee sisustuskamat? Sisustus ja ne, niin on tää oikein puolimmainen justis. Se nyt ei tällä hetkellä oo paljon, kun on mun taskussa. Mulla on kaiken maailman tuolit ja muut rojut. Obsidian platformeja. Joo, kaikki sellaiset. Tungsten chandelier. No semmoinenkin. Saha. Sawmill. Ai, onko sulla saha? Heitä mulle, mä käyn laittaa sen. Se on siinä oikein puolessa. Pas sieltä. Joo. Sillähän pystyy tekemään sen luumin muuten. Niin pystyy. En kyllä muista mistä, mutta jotenkin jännästi. Siis siitä. Ei muuta kuin puuta inventaarioon ja siihen. Mulla on puuta, eli mun pitäisi pystyä tekemään se. Okei, saat tulla puuta ja jotain muuta, mutta... Ei ollut. Se oli vaan puuta näköjään. Sehän passa. Mitäs tässä pystyy tekemään? Mannekiini. Well, that's useful. Jee! Nyt on semmonen. Mahtavaa. Niin, saaks sieltä laitettua kamoja päälle? Ai niin, pystyyks? Ha! Siistii. Miten sä pistit sen? Siis valkkasin inventaariosta ja klikkasin. Saaks sen pois? Siitä mä en tiedä. Saa! Hakulla, tietysti. Of course. Siisti. No, se oli hyvää tuhlausta noille. Mitäs muuta täällä? 11 timanttia. Glass platformia saa kans. Sisso. Se on uusi juttu. Niin kun on kekkikin. Ei kun kekki oli kans viimeksi. Sillähän sai tota boostia vai buffia vai mikä se nyt oli. Tehdäänpä semmonen. Tähän sitä kekki oli. Kekkuli. Mut siihen tarvittiin lasituoppeja. Miten niitä tehtiin? Tuoppeja. Mä vahvistan alakerran oveen. Hups, sorry, jänis. Kaksi tulee erikani. Ha! Aika cool.
Pitäisikö no tehdä no... Okei, ne lähtee ihan noin. Selvä. Nämä. Nää on nyt sitten lasista nämä ovet, että... Selvä. Siisti. Kaikkee jännää nykyisin saapi. Jesters arrota voi tehdä näköjään noista tähdistä. Enää niitä ei voinut edes valmistaa. Eikö? Ei. Okei. Okay. Mä tehdään millään, miksi mä voin tehdä lyijyseinää, koska se olisi ollut tosi terveellistä. Muki, onhan täällä mukea. Stäkkäytyyks nää, jos mä otan tästä? Ai. Näistäkö en enää saa olutta? Fuck. Eiku tyhjiä tuoppeja vaan pöyvettään. Ilmeisesti jos ei niitä nyt sitten saa täytettyä. Ei saa mukaan nurmikolle laitettu. Lei. Ja plataan päälle vaan. Outo. Niin. Copperbrickkiä näköjään mulla mukana. Led oree. Copperbrickkiä. Sitten mulla on aika paljon sisustusshitti. Tungsten chandelier. Toi on ihan siisti. Flareja voi ostaa pommimieheltä. Joo, annoita. No. On muuten erittäin kalliita ja ruman näköisiä noin kupariseinä, takaseinä. En oo ihan tyytyväinen tuohon takaseinään, mikä on tuossa... Tuota oikealla. Niin tuossa tornissa. On toi aika häijyn näköinen kieltä. Rumaa. Se on lumarin lumarei. Meidän pitäis vissiin keksii lyijylle jotain käyttöä. Sitä ruppee olemaan aika paljon. Mistä baareiks? Se on baareissa. Siis niitä baareja on 3 stäkkiä. Joo, varmaan pitäis ruveta tekee sit ihan oikeesti jotain. Meillä on myös 3 demoniittibaaria. Sillä ei taida saa paskaakaan. Ei. Let's start. Heitätkö mulle yhden, vai pääsikö mä siihen? Pääsen. Joo. Joo, ledi on ihan jonkin verran. Se edelleen kuulostaa oudolta, kun sen sanoo tolleen, wow. Blue Jay. Dead. Shadewood Chest. Jota tehdään lyijystä ja shadewoodista tietysti. Pearlwood, ebonwood, rich mahogany ja normaali puu. Okei. Okay. Me voi tehdä aitaa siitä. Eikö se ole melkein hyödyllistä? Hetkinen. Mm-hmm. Melkein erittäin hyödyllistä. Pearlwoodia saa niiltä multa biomeilta. Ne on niinku normipuuton pearlwoodeja. Mitäs armoria sulla on? Kuparista. Tehän sulle ledistä. Hei, mä vaan mietin sun parasta. Paljonko niissä on defense-arvot? Enpäs kahtunut, ootahan 100 vuotta. No ne nyt varmaan enemmän kuin kuparissa vois kuvitella. No en oo varma. Hetkinen. Ja settibonuksena saa syövän. Set bonus gives you cancer. You die slow agonizing death. Thanks. Kolme, 3, 2. Onhan ne sitten huomattavasti parempia kuin kuparit. Mitäs sulla on? Kuparissa on 1, 2 ja 2. Wow! Menisin saada tähdestä naamaa.
Niin mä en tiedä, kuoleeko siihen, unfortunately. Tyylisesti. Ainakin viholliset ottaa siitä ihan hypönä damakeja. Hetkin, jos mä... Tai otti ainakin joskus. Ha! Hieman siistii kyllä toi. Ai niin, puuta voisi ottaa ihan perhana sinne, kun menee maalle. Joo, mä keräsin justiinsa vähän vajan sitä kiintää. Ei mulla oo geeliä. No siitä saa maalta. Onko sulle, onko kai sellainen, että muutama lamppu on tallessa? Kuus? Mitä sä oot syönyt? Mä käytin ne muistakseni loppuun viimeksi. Onko sulla yhtään geeliä? 8. Aha, jätkähän tuli korkealta, otit 44 damage. No. Mikä toi on? Niin, et pistetään paskaksi. Sitten tota, katsotaan, käännellään siipiä sen jälkeen. Niin se menee, niin biologitkin tekee. Jaa, kappas, onpas eksoottisen näköinen lintu tuolla. Pachau, pachau! Haulikolla molemmat piipulliset. Sitten katsotaan, mikä se oli. Onko sulla torcheja jemmassa? 28. No heitä mulle sitten. Saat näköjään ihan tasan puolet, kun sattuu. No kun mä ajattelin, että olisi heittänyt mulle geelit, kun mulla puuta oli. Mä en nyt geelejä heitä, koska mä sain niistä 24 lisää. Okei. Okay. Saat vielä noin. About noin puolet. Ah no, joo. Sitten mulla on 30. Armor-setti on haarniskan päällä. Ei kun mannekiinin päällä. No hyvä. Lähdenpä heilumaan hakuun kanssa. Mut se on ihan tyylikkään näköinen mun mielestä. Et ne voi laittaa tolleen talteen. Koska sä voit laittaa nyt sen takaisin silleen samalla. Which is nice. Ei tarvi ehtiä näitä missähän armoreita ja niin päin pois. Sen tää se bonus. Voisi tietysti tehdä johonkin vähän tyylikkäämmänkin armor. Itse asiassa mäpä siirrän sen ennen kuin lätkit, niin lätkin ne vaikka... Eikö ne mahtuisi tänne alakertaan? Niin, tässä on helvetin pitkä käytävä. Pistetään tää täyteen niitä. Löit sitä hakulla sitten. Löi sitä sitten hakulla. Sillä nyt ei oo housuja. Tää? Kun mä otin sosiaalislottiin itselle, niin ne on kuparipöksyt. Miksi? Ai kun ne on siistin näköistä. No ei kun ne on niin helvetin rumat. Okei. Okay. Well, that makes sense. No se, että siinä on ennen paljon enemmän järkeä. Koska ne on suht rumat. Tota... Niin, meillä on vielä LED Ore 99 tuolla, että itse asiassa myös saatais baarejakin. Mut mitään muuta ei oikein oo. Kuparia on paljon. Ja jalokivi. Platinabaari. Mulla on platinahakku. Kiitos, mä pärjään sille. Ah, Silverhammerin mä jätän itse asiassa tänne. Mulla on myös platinahakku. Hyi hitto, minkä näköinen mä oon. Kato ilman hattua. On aika vinkeen näköinen toi. Mäpäs myyn tän visardihatun tai jotain. Päästäis tästä shitistä eroon. Tuo NNS visardhattu. Ja ropeetkin. Ei kun itse asiassa flareja saa tältä. Mulla on 173. Oot vähän kerään. Ei kun ostanut. Nehän maksa ihan dirt cheap. Ja muista jättää rahat pikkipenkki. Aivan. Quickstack. Siinä rahalle saisi kyllä toimia quickstack. Bumerangi, torcheja. Itse asiassa kirves. Tehdäänkö me kirvellä paskaakaan tuolla maalla? No, eipä juuri. Heitänpä sen siis pois. Nonni. Tämä hoituu. Niin, siihen tulee uima-allas varmaankin. Selvä. Nyt se on valaistu. Ja siitä sitten alas vai? Ui! No. Mä en oo ihan varma, että onko siellä mitään alla. On siinä vettä. Okei. Okay. Ja toi minimappi on kyllä siisti näköinen. Meillä... Ai niin, sulla on... Aivan! Ja mä näköjään selviän siitä. Näköjään.
Aika rennosti pysäät. Ammohan pari tonne pohjaan tai jotain. Ai niin, onhan meillä nää jutut. Featherfall Potion. No, se oli pitkä seikkailu. Se pitäisikö meidän mennä tuohon vähän yläpuolelle, mennä sieltä oikealle? Kiertää vielä se. Ai, ja mitä, onko siinä platinaa? Näinkö mä väärin? Tässä. Niin. Ei tää platinalla joo. Onpas. Hop. Bomba. Siinä oli bomba. Koppettias. Tähän tarvitaan aina ihan perkeleesti. Siinä on sitä paljon tarvittua lyijyä. Kaikki kerätään talteen. Skupaari. Täällä on tree statue. Meillä on näköjään muuten täydet energiat kummallakin, että ei paljon oo hyötyä siitä, että niin, tässä olisi ollut vaan kivasti Au. Fuck you. Ette fuckääriä. Niin, paljon sitä tekee tämä? Tämähän on paljon parempi. Tässä on semmonen pikaksi, millä sais Hellstonea. Sais tehtyä sen flamarangin. Sen tuli. Se olisi muuten aika hyvä. Se oli ihan perhana hyvä muistelisi. Katsotaan, tuossa on jotain jalokiventä vastaan.